Paras tapa elää. Mindfulness, tietoinen läsnäolo, hetkessä eläminen, hitaasti eläminen ja koko elämän eläminen yhtenä tilanteena. Romuta vanha aikahorisonttisi. Seuraava minuutti, seuraava tunti, seuraava päivä, seuraava viikko, seuraava vuosi ja seuraavat 10 vuotta ovat sama asia, ja kaikista niistä kannattaisi tehdä mahdollisimman hyvä. Näin elämä ei mene yhdessä huijauksessa, vaan saat siitä irti kaiken, mitä voit siitä saada irti. Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Pelosta ja varmaan jostain muustakin vapautuminen. Ihmiset ovat ensisijaisesti heidän oma näkökenttänsä. Sen lisäksi he puhuvat suullaan, liikuttavat ruumistaan ja ilmehtivät. He eivät ole heidän kasvonsa. Ja sinussa heräävät kehotuntemukset, kuten pelko, ovat vain kehotuntemuksia. Niistä ei ole pakko välittää ja ne voivat heikentyä. Oikeasti sinun ja muiden ihmisten välissä on vain tyhjää tilaa, mutta mielesi voi kirjoittaa siitä automaattisesti kauhushovin. Pahimmassa tapauksessa joudut tappelemaan, mutta mitään ei tarvitse pelätä. Tappelun mahdollisen häviämisen, kyse on kai oikeista ja vääristä valinnoista, voi käsitellä etukäteen. Todellisuus nyt vain sallii sellaisen tapahtumisen. Voiko tällaisia neuvoja antaa, kun yleisössä on moraalisia ja amoraalisia? Tiivistetysti, eivät koe tarvetta toimia oikein, eivätkä pidä epäreilua kärsimystä kauheana asiana muistutettuinakaan. Uskon universaalin reilun ja epäreilun olemassaoloon. Siitä ei ole pitkä matka hyvän ja pahan ja moraalisten ja amoraalisten olemassaoloon. Palkkiot 2 50 50 vai 45 55 samasta määrästä työtä ja niin edelleen. Hän ei geeniensä takia voi saavuttaa tilaa, jossa epäreiluus häiritsee häntä ja hän kokee tarvetta toimia oikein. Oikean ja väärän tajun ja oikein tekemisen halun täytyy siis määritelmässäni olla kytkeytynyt reiluuteen ja kärsimykseen tai muuhun elämän huonontumiseen, jotta kyse olisi moraalisuudesta. Ja jo epäreiluuden häiritsevänä pitämisen voisi ajatella johtavan haluun toimia oikein. Kunnollisuus ja pelkkä määräysten totteleminen ovat sitten jotain muuta. Samoin amoraaliset tekemässä kauppoja. Onko se rumasti käyminen universaalin reilun ja epäreilun kiistäjille tai siitä irtisanoutuneille tai piittaamattomille? Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Kaiken alku. Tolkullinen olemassaolottomuus vai tolkuton aluton? Kelaa niin paljon taaksepäin kuin haluat. Sen alkua ei löydy. Vastauksen täytyy olla jompikumpi. Se tarkoittaa, että asioita voi tapahtua ilman syytä. Aluton on ollut aina, eikä mikään aiheuttanut sitä. Ja ei mistään tulleella ei voi olla syytä, koska ennen sitä ei ollut mitään. Onko niinkin ihmeellisen asian kuin vapaan tahdon ja yliluonnollisenkin? Olemassaolo on helpompi uskoa kaiken alun ihmeellisyyden tajuamisen jälkeen. Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Aika. Voiko sama tapahtuma tapahtua samalla nopeudella lyhyemmässä ajassa? Voiko aika olla olemassa? Vai onko kyse vain muutoksesta, kuten nopeutumisesta ja hidastumisesta? Epäilen, että aika on välejä. Mittatikkujen, kuten kopautusten tai viisarin heilahdusten välejä. Väleillä on pituus. Ne voivat olla tasamittaisia. Tapahtumilla on väleillä mitattava kesto. Erityisen suhteellisuusteorian tukeman eternalismin mukaan menneisyys, nykyhetki ja tulevaisuus ovat kaikki olemassa. Pidän menneisyyden ja tulevaisuuden olemassaoloa käsitteellisesti mahdottomana. Jos ne ovat olemassa nyt, kyse on nykyhetkestä. Aikamatkustus olisi paikasta toiseen siirtymistä nykyhetkessä. Uskon, että tapahtumat ovat ihan hiton absoluuttisia ja vaikka tarkkarajaisia, ja siksi uskon jopa täysin absoluuttiseen tapahtumajärjestykseenkin. Tapahtumat tapahtuvat tismalleen siellä, missä ne tapahtuvat tismalleen silloin, kun ne tapahtuvat yksi toisensa jälkeen,
yhtä aikaa tai osittain yhtä aikaa. Havaitseminen on toinen kysymys. Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Eläimistä. Onko teurastamiseen päättyväkin elämä sellainen lahjatuotanto eläimelle, että niiden antamisen jatkamista on syytä tukea? Voiko eläintuotanto ikinä olla hyväksyttävää? Onko se aina hieman rumaa ainakin? Vai huomaavatko ne edes elämäänsä? Pitäisikö eläinoikeuspuheeseen lisätä täsmennys, että kyse on myös eläinten oikeudesta jäädä syntymättä? Mihin asti eläintuotantoa voidaan puolustaa sillä, että näin eläimet saavat elämän? Lievittääkö se ainakin aivan uniikilla tavalla lihansyönnin rumuutta? Eläin ei olisi voinut syntyä kovin toisenlaiseksi tai aivan toiseen paikkaan. Potentiaali sille oli tietynlaista, ja sitä oli vain tietyissä paikoissa. Ainoa toinen vaihtoehto tämän asian suhteen oli olevaksi tulemattomuus. Lisäksi on sitten se, mikä voi mennä monella tavalla. Ihmiselämänkin voi ottaa antinatalistisesti, mutta itse kyllä tasaannuin muualle. Onko esimerkiksi kalanviljely rumaa todellisuudella leikkimistä? Tietoisuus muovailuvaha. Kaunis elämä ei taida sisältää sellaista. Voitko ikinä minimoida eläinten kärsimyksen ja ennenaikaisten kuolemien määrän, hyönteiset mukaan lukien, syömällä jotain muuta kuin kasveja? Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Talous, hyvyys ja libertarismi. Libertaari ei kannata positiivisia oikeuksia. Ketään ei saa pakottaa auttamaan. Kaivoon pudonnutta ei ole pakko auttaa. Hänellä ei ole oikeutta tulla autetuksi. Hänellä on vain oikeus olla tulematta työnnetyksi kaivoon. Hyvä ajattelee, että olisi väärin olla auttamatta. Hän joutuu myös tekemään päätöksen auttaa mahdollisimman paljon. Ottaako libertaari olemassaolon mieluummin henkilökohtaisena erämaaselviytymisenä kuin työnä muiden auttamiseksi? Olemassaolossa on varjopuolia tarpeeksi ilman, että joudut uhraamaan itsesi muiden auttamiseksi. Mahdollisimman monen auttaminen tekisi elämän mahdottomaksi. Edes onnekkaat eivät saisi nauttia olemassaolosta. Sitä ei olisi silloin kellään. Pitäisikö kaikkien koko ajan vai etsiä kärsiviä autettavaksi? Eihän mitään rajanvetoa auttamisen määrän suhteen voida tehdä. Onko sellainen kuitenkin jo tehty, ja olisiko koko asia tutkimuskysymys? Voidaanko kärsimystä torjua verovaroilla ja työllä? Miksei oikeisto vastusta tukia joutilaille, mutta kannata parasta mahdollista lastensuojelua ja koulua? Maksoi se mitä maksoi? Mitä mahdollisimman iso auttaminen tarkoittaisi? Auttamiskyky ei saisi heikentyä tai vaarantua. Eikä kaikista palkinnoista luopuminen ehkä olisi tarkoituksenmukaista. Palkitsemisen kulttuurilla on arvoa. Säilyisivät rikkaat rikkaina. Tulonsiirrot eivät haihdu kokonaan inflaationa ilmaan. Haihtuisiko tyhjästä pankkitileille siirretty raha ainakaan, jos kysyntä laskisi toisaalla jonkin muun häirinnän kuin verotuksen kautta? Joissain tilanteissa tulonsiirto voi vähentää kärsimystä. Paljonko mahdollisimman hyvä elämä kaikille ihmisille maksaisi? Missä määrin maailman voisi rakentaa valmiiksi? Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Talous, hyvyys ja libertarismi 2. Onko velka vain taloudellisen toiminnan parasta mahdollista järjestelyä ja reiluutta? Entä lainan ja lahjan yhdistelmät, tai lahjat, jotka täytyy rakentaa itse? Kehitysmaat, olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Talous, hyvyys ja libertarismi 3. Valtio lisää rahojansa määrää järki ja reiluus huomioiden ottamalla velkaa, kun verotulot eivät riitä. Valtionvelan toimivuus todistaa, että rahan määrää kansantaloudessa voitiin lisätä hyödyllisesti. Ilman velanottoa tärkeää työtä olisi ehkä jäänyt tekemättä, ja valuutta ei ole menettänyt arvoaan kokonaan. Kun rahan määrää lisätään näin,
joudutaan tulevaisuudessa luopumaan jonkin verran työn palkinnoista velan takaisin maksamiseksi. Rahan määrän lisääminen luomalla sitä ilman velkasuhdetta vaatisi keskussuunnittelua, ja sitä ei voi olla, koska emme elä täyden yhteisymmärryksen tilassa. Millä hinnalla rahalainaa jos skipattaisiin? Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Talous, hyvyys ja libertarismi 4. Voivatko kaikki yritykset tehdä voittoa? Voivatko ne kaikki menettää kuluina 2 ja tienata tuottona 3? Rahallinen vaurastuminen on aina joko rahan virtaamista muista rahakasoista tai uuden rahan syntymistä. Millaisista rahaluontitilanteista vauraus on peräisin? Luonnonresurssien kuten viljelysmaan hallinta kääntyi kai rahakasoiksi. Taloudellisella toiminnalla maapallo on myllätty toisen näköiseksi, mikä voidaan määritellä vaurastumiseksi, ja sen lisäksi täällä on eri kokoisia rahakasoja. Rahan välittämä tasavaihdanta, 2 menettäminen ja 2 tienaaminen elämän perusedellytysten järjestämisessä ja sen päälle voiton tavoittelu vapailla markkinoilla elintasopuolella karkeassa ideaalimallissa. Ihmisiä menettämässä aikaa rahan lisäksi. Voitto vapailla markkinoilla on palkintojen oikeanlaista allokoitumista. Miksi Neuvostoliittokin verotti ja otti velkaa? Liittyykö rahan luontiin ja kansainväliseen kauppaankin jotain piilossa tapahtuvaa? Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Pelosta ja varmaan jostain muustakin vapautuminen 2. Entä oman kuoleman herättämä pelko, jos unohdamme hetkeksi mahdollisen yliluonnollisen? Loppu on aina huono, elämä katkeaa kesken. Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Virheistä. Yritä olla ottamatta virheesi raskaasti ja pyri oppimaan niistä mahdollisimman paljon. Löysit sinulla jo kauan olleen alttiuden tekemälläsi virheille ja oli hyvä, että niin kävi. Jopa rakasta virheitäsi joskus. Kyse on hyvästä, jonka saat huonon kautta. Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Hyväosaisista. Mainitsin aikaisemmin kiusaamisen ja luokkaerojen ylläpitämisen. Voiko olla, että toimivasta ihmisen peruskokemuksesta sosiaalisuus, ruumiin liikuttelu, äänentuottoelimistön käyttö, taiteilu, esiintyminen on järjestetty niukkuus ja hierarkia? Onko yleissääntö, että rikkaat eivät tee töitä ja hyväpalkkaisetkin paljon vähemmän kuin luullaan? Vapautuuko moni käytännössä työstä jo työuransa alkuvaiheessa? Tuntumani on, että maailmassa on itse asiassa jossain määrän vähän asiaa. Toimistoissa ei mitenkään voida rakentaa uutta koko ajan itseä kehittäen 8 tuntia päivässä. Onko työ monille jonkin rahakasan suosioon pääsemistä ja kulissin ylläpitämistä? Pukeutuvatko hyväosaiset usein vaatimattomasti häivätekniikkana, koska heidän masentuneita uhrejaan ei kiinnosta panostaa ulkonäköönsä? Tietävätkö he elävänsä väärin? Ja onko osa heistä opetettu ankarasti lapsista lähtien olemaan näyttämättä sitä yhtään ja kehittämään itselleen vastuunkantajan ja kurinpitäjänkin roolihahmo? Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Addiktiot. Tunnista halu kehotuntemukseksi ja tarkkaile sitä syvästi. Yritä vastustella sitä ja olla tulematta sen pakottamaksi. Voit hävitä taistelun ensimmäiset 5 tai 10 kertaa, mutta voitat lopulta. Sitten saatat taas hävitä, mutta jatkamalla yrittämistä alat voittaa useammin ja hävitä harvemmin. Tietyistä addiktioista tuleva ohi kiittävä nautinto ei ole sen arvoista, jos sitä seuraavat katumuksen ja terveyden ja ulkonäön vahingoittumisen tajuamisen kärsimykset. Yritä elää koko elämäsi yhtenä tilanteena ohi kiitävillä, lyhytkestoisilla,
Pitkäkestoisilla ja kertaluonteisilla nautinnoilla kaikilla sinänsä voi olla arvoa. Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Seksistä hyvä ja paha pyörii kai seksin ympärillä. Tietyistä ilmiöistä maailmassa voi nähdä, että seksi meni liian vaikeaksi asiaksi joillekin. Seksi on siis yhteinen intiimin nautinnon projekti. Saat nautintoa samalla kun tuotat nautintoa. Nautinnon tuottaminen tuntuu hyvältä. Ja nautinnon tuottamisesta nauttaminen tuottaa nautintoa, joka edelleen tuottaa nautintoa. Pyri saamaan mahdollisimman paljon nautintoa ja pyri tuottamaan mahdollisimman paljon nautintoa. Seksiin pitäisi kuulua suostumus ja kunnioitus. Kunnioituksesta vaan taitaa olla mahdotonta säätää laki. Onko väärin tekeytyä hyväksi, raiskauksen tai seksuaalisen hyväksikäytön aiheuttamaan kärsimykseen? Ota ruumiisi kuorena. Joskus kärsin hyvin paljon näistä asioista, mutta nyt se kaikki on sama kuin hullut sorkkimassa kuortasi ensimmäisestä persoonasta. Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Autisteista ja psykopaateista. Onko autismi yhtä kuin kyvyttömyys toimia terveen ketterällä tavalla ja asioiden pelkääminen vaikeammaksi kuin ne ovat? Pitäisikö sen lähteä tuolla lauseilla? Ryhtyvät tavoittelemaan ketteryyttä ja pelottomuutta autistisella tarkkuudella. Siihen päälle vielä opetus kehotuntemusten ottamisesta kehotuntemuksina. Mitä sitten, jos X on psykopaatti? Yksi kiusaajani sanoi toisesta kiusaajastani yläasteella. Miten muut amoraaliset suhtautuvat psykopaatteihin? Äitini sanoi hänen äitinsä tehneen hänestä sellaisen. Yksi äitini siskoista sanoi äitini olevan psykopaatti, vaikka oli itse myös nähdäkseni paha ihminen. Psykopaattien lisäksi on tietenkin muitakin ihmisiä, jotka eivät välitä oikeasta ja väärästä. Ovatko autismi ja psykopatia ainakin jossain määrin huijauksia ja kasvatusmuotteja? Olemassaolo, tekstit ja kehotuntemukset. otikt.wordpress.com liittyy muun muassa itsemurhien ehkäisemiseen. Kirjoittaja Juuso Malinen. Nimeä poliisi. No, et halua kertoa niin myös. Avaa oven ja kerro, jutellaan lisää. Miksi ei voida jutella tässä? No, näytä se henkilöspaperit. Henkilöllisyyspaperi, mitä varten? Sen takia, että mä tiedän kuka saa. Mä näytän sen jälkeen sitten, kerran kuka mä oon. Sä varmaan tiedät kuitenkin kuka mä oon. En mä tunne sua. Mä koskaan tavannut sua. Okei, no mun nimi on Juuso Malinen. Okei. Onko sulla henkilöspapereita? On. No näytäks. Mihinkään sä tarvit näitä sinänsä? Mutta täytyy tietää, kenen kanssa mä oon tekemistä. Ja nyt täytyy laittaa se mun meteli pois sieltä parvekkeelta, että se häiritsee naapureita, että se voi häiritä naapureita. Se ei voi kuulua naapureiden asuntoihin esimerkiksi. Voi se kuulua, jos niillä on Ei ikkunat voi auki. mitenkään kuulua, koska se ei Voi se kuulu kuulua, omaan... jos on ikkunat auki. Kun se kuuluu tonne alas asti. Jos on ikkunat auki. Okei, harvinainen tilanne, kun on 2 astetta lämmintä. Kyllä, mutta se on jokaisen oma valinta, että tuulettaako kotona vai ei. Siinä se kello ei ole vielä 10. Saa kuuluakin hiukan ääntä. Joo, mutta et sä voi häiritä naapurita kohtuuttomasti niin kuin mihinkään aikaan vuorokaudesta. Normaali elämisen ääni on ihan ok, mutta tuommoinen manifestin soittaminen. Sillä että se häiritsee naapureita, niin ei ole ok. Ei häiritse naapureita, jos naapurilla on ikkuna auki. Kuinka pitkään ikkuna saa olla auki tällä kelillä, tiedätkö? Saakaa sitä ikkunaa pitää auki milloin, vaan tossa on ollut renkkaita. Miten tuollainen tosi kylmä lämpötila vaikuttaa? Niin. No mutta sä et siitä päätä, milloin ihmiset tuulettaa kotona, milloin ei. Mutta nyt pitäisi nostaa se vaikka se laite sisällä, sä voit kunnolla sitä itsestä sun manifestia. Ei, kun siinä on tarkoitus katsella auttaa ihmisiä. Ja, mutta nyt se häiritsee ihmisiä. Et jos sä haluat auttaa ihmisiä, niin sä autat sillä ihmisiä, että sä laitat pois sen. Onko joku naapuri ilmoittanut, että se On kyllä, häiritsee? useampi on valittanut tästä asiasta.
Että kuuluu heidän ikkunansa läpi. Kyllä. Etkä sä halua myöskään saada häätöitä. Jos sä niin häiritset naapureita kohtuuttomasti, ne tekee susta valituksia, sä voit saada sitten häädä. Sitten sun täytyy etsiä uusi kämppä. No se riippuu, olenko rikkonut lakia tuolla. Mitä? Riippuu siitä, olenko rikkonut lakia tuolla. Ei sun tarvitse rikkoa lakia, jos sä häiritset naapureita kohtuuttomasti, niin sä silloin rikot talon järjestyssääntöjä. Ei, kyllä häätöön vaaditaan vähän enemmän vuokrasopimuksen purkamiseen. Laita joka tapauksessa nyt nämä myrit kiinni ja sä voit kuunnella niitä kotona niitä sun juttuja. Kuten sanoin, sen on tarkoitus auttaa muita ihmisiä. Ootko kuunnellut sitä nauhaa itse En mä tuolla? kuuntele nauhaa, mä oon töissä, mulla ei ole aikaa kuunnella sun nauhaa. Mutta mä teen töitä. kuvasit sitä manifestiksi kuitenkin. Joo, näin on ihmiset sitä kuvailut, jotka sitä on joutunut kuuntelemaan pako edessä. Jos sä haluat auttaa ihmisiä, niin laita se kiinni nyt. Sitten se kuuluu ihmisten asuntoon, jos ikkuna on auki. Myös parvekkeella keskustelu esimerkiksi. Niin. Sä voit soittaa, jos naapurit häiritsee sua kohtuuttomasti parvekkeella metelöimällä. Nyt ilmeisesti semmoinen tilanne ei ole. Nyt sä itse metelöit ja häiritset naapureita, niin voitko lopettaa, oletko hyvä? Koen, että toi on sellainen keskustelun tasosta häirintää. Joo, mutta sitä ei ole kenenkään pakko kuunnella, jos ei sitä halua kuunnella kotona. Jonkin verran on pakko sieltä ääniä. Kyllä, mutta ei tuommoista niin häiritsevää meteliä ei tarvitse sieltä. Häiritsevä meteli ei häiritse sen enempää kuin ihmiset keskustelemassa esimerkiksi. Vaan se on musiikkia. Vaan varsin kaunista. Mitä? Varsin kaunista musiikkia. Ja soita musiikkia parvekkeella, voit kotona soittaa musiikkia. Kuten sanoin, siinä on myös se tietenkin... Mitä? Siinä on myös se minun auttamistarkoitukseni mukana. Joo, nyt sä häiritset ihmisiä, sä et auta missään nimessä ihmisiä, vaan häiritset. Siinä ei ole edes ohi kulkijoita, kun on niin kylmä. Kyllä siellä kävellään kauppoihin ja koiria ulkoiluttamaan. Täytyy varmaan soittaa tuolle päivystävälle komissaarille, mitä tehdä. Mieluusti soita ja kysy. Pyydän myös lainopillista kantaa. Joo. No mä jonkin verran lakia lukenut, että mä tiedän, että sä et voi häiritä naapureita jatkuvasti millään parvekkeella soittamalla. Edelleen kun sanoit, että häirität naapuria, niin sun pitäisi huomioida se, että se ei kuulu ihmisten asuntoihin esimerkiksi. Se on vähän liian jyrkästi sanottu, että häiritsen naapureita. No, jos se häiritsee, se häiritsee. Jos se häiritsee, se häiritsee. Kysymys. Jos se häiritsee naapureita, niin se häiritsee. Vaikka millaisia ihmisiä, niin ihmisiä häiritsee vaikka mitä mikä. siinä nauhalla puhutaan? Mistä asiasta? Muun muassa mielenterveyskysymyksistä. Onko sulla itsellä mielenterveysongelmia? Käsittelen muun muassa koulukiusaamista. Joo. Kyllä. Ja pelkoa. Mihin se tähtää tällä sun? Yritän auttaa ihmisiä, kuten sanon nyt ehkä 5. kerran. Niin millä lailla sä yrität auttaa? Häiritsemällä naapureita? Ei, jakamalla elämänohjeita esimerkiksi. No mutta ne ei kaipaa sun elämänohjeita tähän aikaan illasta. Epäilen, että monikin voi kaivata. Joo, no sä voit sitten käydä ovella kysymässä ja keskustella henkilökohtaisesti, mutta sä et voi koko naapurustoa häiritä tuolla sun meteliä. Edelleen sanot hyvin jyrkästi, se ei kuulu heidän asuntoihinsa esimerkiksi. Et sä voi tietää. Sieltä kuuluu en voi tietää vai? Toi kaiutin on lähimpänä näistä tämän talon asunnoista minun asuntoani. Kyllä. Ja tänne se ei kuulu. Sisälle, koska sä et voi siinä soittaa. Se häiritsee. Se ei häiritse kovinkaan paljon. Se on taas sitten suhteellista, mikä häiritsee ketäkin kuinka paljon. Se ei sun arvioitava asia, vaan sen arvioi se ihminen, jota se häiritsee. Ei se kyllä täysin suhteellista ole, vaan ihan fysiikkaa. Puhutaan desibeleistä. Ei se on desibelit ei ole fysiikkaa. Oliko siellä hän kieltäytyy ja epästunut? Joo. Että desibelit ei ole fysiikkaa. Siis jos ei se kuulu minun asuntoon, niin se ei kuulu naapurinkaan asuntoon. Ja sulla ei varmaan sitten ikkuna auki. Luuletko, että ihmiset huvikseen soittaa, kun ne ei jaksa kuunnella tuota sun meteliä? Suunnilleen. Joo. Eivät pidä sen viestin Eli sisällöstä. se on ihan ok, että jos joku häiritsee sua, koska sun ei pidä pitää... Tiedätkö, jos joku laittaa... Jos sulla on kämpässä kuuma tai huono happi. Jos joku laittaa musiikin soimaan parvekkeelle niin, että se ei kuulu minun asuntooni. Ja kuuluu... Se nyt se laite kiinni, sä voit nostaa se sisälle ja kuunnella sitä itse. Nyt sua ei sitten kiinnosta mun vastaukseni sun kysymyksiin. Mitä? Nyt äkkiä sua ei kiinnostanutkaan vastaus sinun kysymykseesi. Mihin kysymykseen? Kysyit, että kävisisikö minulle, jos naapurini tekisi noin, tai jotain sen suuntaista. No ei varmaan häiritä. Sopisi sulle semmoinen. Et sä varmaan haluat suakaan häiritä. Että naapurilla olisi esimerkiksi
parvekkeella musiikki, joka kuuluisi vain silloin, kun minä avaan ikkunan. Häiritseekö? No mäkin oon kuullut sieltä kyllä ääntä. Joo. Niin. Tässä nyt ihmiset muutkin sanoo, että tää sun toiminta häiritsee, niin voitko lopettaa? Mistä sä on kuullut ääntä? Kuka sanoi näin? Kuka sanoi sun näin? kämpästä sitä parvekkeelta. Niin, minne se on kuulunut? Mitä? Minne se on kuulunut? Tuohon naapuriasuntoon. Mahdotonta. Ei, se on mahdotonta. Se on täysin mahdollista. Ei ole, koska se ei kuulu tänne. Mitä sanot tähän, että se ei kuulu minun asuntooni, mutta kuuluu hänen asuntoonsa? Ja edelleen tässä on vain, että pitäisi perustua tosiasioihin ja lakiin. Ei tässä muuta ongelmaa ole. Joo, tää naapurikin sanoo, että häiritsee. Joo, naapuri voi sanoa mitä vaan, mutta jos se ei kuulu sinne, niin sitten se ei voi häiritä. Kuuluu, jos se häiritsee. Ei kai nyt ääni häiritsee, jos ei se kuulu mihinkään. Mutta Niin fysiikan nero, niin kai se sen verran ymmärrät. ja kuten sanoin, se ei kuulu minun asuntooni. Niin, no se kuuluu muiden asuntoon, se tässä ongelma onkin. Sä voit nostaa sen sisälle. No, koska on mahdotonta, että se kuuluisi muiden asuntoihin. Mitä? On mahdotonta, että se kuuluisi muiden asuntoihin. Et sä pysty sitä arvioimaan. En pysty arvioimaan sitä sillä perusteella, että se ei kuulu minun asuntooni vai? Niin, onko leikkunat auki tai parvekkeli auki? Ei. No niin, sit sen takia kuuluu. Ja minun mielestäni se ei ole kotirauhan Ei ole mitään rikkomista. mielipideasioita. Jos sä häiritsee naapurilta, se on kotirauhan rikkomista. Sä syyllistyt rikokseen, ymmärrät? Minua häiritsee se, että naapuri soittelee tänne vartijoita ja Sä poliiseja. ottaa hätäkeskukseen siitä. Nyt on susta soittu hätäkeskukseen, nyt pitäisi lopettaa sun sinne teliin. Niin laitatko sä kiinni? En. Tuon verran se Hyvä, kuuluu. sitten me tullaan kohta käymään sen sisällä. Neuvo naapuria heti tekemään, ei tää lopu. Sitä on ollut 24 tuntia, niin 24 tuntia ilman mitään lopetusta. Joo. Ja mä oon itse valittanut hänelle, mutta hän sanoi, että hänellä on lupa. Joo. No kyllä tässä naapurit on siitä ilmoittanut, että se niin häiritsee ja kyllä se tuossa vaan siitä parvekkeelta niin kuuluu semmoista jonkinnäköistä puheenjohtajaa. Sitä ei pysty vaan selvää sanoa. Vaikea sanoa mitä se tuonne naapuriasuntoon. Kyllä siitä on naapuri valittanut. Hei, yksi juttu. Haluatko kertoa, miksi äsken otit kiinni puhelimestani? Mä luulen, että haluaisit antaa sen mulle. Yrität vitsailemaan. Joo. Juu. Haluatko muuten kertoa nimes vai rikotko lupauksesi? Niin, juu. Anteeksi, en kuulu. Lindholm. Mutta etunimeet kerro. En tiedä. Partio 609. No me tehdään vielä arvioja ja toimitaan sitten sen mukaan. Voidaan tarvittaessa puuttua. Juu. Yes, hyvä. Tehdään näin. Hyvä, kiitoksia. Moi. Kuka sun? Kontula. Meidän arvion mukaan, jos se nyt on semmoinen. Mikäs Täytyy toi puuttua. ketjun rikkomisesta? No sitä ei ollut kyse. Ihan voin nyt sen pyytämällä. Vai rikotko mieluummin sen? Ei, jos avaat oven, niin viedään sut sitten putkaan, kun sä et osaa hiljentää sitä musiikkia.
tästä meteliä. Niin, nyt on niinku viimeinen mahdollisuus. Sulle annetaan määräys ja käsky niinku pistää se pois. Jos sä et sitä noudata, me joudutaan sitten tulemaan sinne asuntoon ja viemään sut putkaan. Eli mistä syystä? Kotirauhan suojaaminen. Sä häiritset naapurille kotirauhaa. Vaikka se ei kuulu hänen asuntoihinsa. Kuuluuhan se. Tässä on käynyt naapuri sanomassa, se kuuluu. Kuulunut 24 tuntia putkeen. Ei sitä kukaan jaksa loputtomiin. Jos hänellä, otatko kantaa siihen, että se ei En kuulu? ota kantaa muuta kuin siihen, että sä teet nyt sen päätöksen, avaatko oven vai laitatko sen musiikin hiljaa. Mitä sitten tapahtuu, kun ne on vain oven? En halua Sitten edes... sut viedään säilöstä, laita sitä ämyriä kiinni. Nyt on vain viimeinen vaihtoehto laittaa se pois, se melu sieltä, ja antaa ihmisten olla rauhassa kotona. Jos siellä on ikkuna auki. Se on ihan Tai sama. parvekkeen ovi auki, kun on... Nyt on 2 vaihtoehtoa. Sä laitat sen ämyrin kiinni tai sitten lähdet tonne poliisilaitokselle yöksi. Ja sitten se ämyri menee kiinni sen myöskin. Entä jos mitä nyt tapahtuu, jos mä avaan oven? No sä lähdet putkaan. Jos et sä laita sitä meteliä pois sieltä parvekkeelta. Eli jos mä avaan oven, niin mä lähden putkaan vai? No se ovihan on auki. Niin, mutta tämä turvaketju. Mm. Haluatteko, että otan turvaketjun pois? Haluan, että laitat sen metelin sieltä parvekkeelta pois ja annat ihmisten olla rauhassa. Mitään muuta sun ei tarvitse tehdä. Se on aika riivottu yksinkertaista asiaa. Se tässä on, kun mielestäni rikon lakia. Sä rikot lakia koko aika. Toisten kotirauhaa rikot. Se on aika iso ihmisten oikeus on kotirauha. Ja sä rikot sitä koko aika. Metelöimällä ja häiritsemällä. Sä et edes itse kuuntele tuota sun radiohöpötystä. Sä kuuntelutat sitä väkisin naapureille, jotka ei sitä halua kuunnella. Sä voit nostaa sen itse sisälle sen laitteen, laitat ikkunat kiinni ja kuunnella itsestään, mutta nyt naapurit ei jaksa enää kuunnella. Vaikka se ei kuulu, jos siellä ei ole ikkuna Se on auki. aivan sama sille, miten se sinne kuuluu, mutta se häiritsee tällä hetkellä naapureita ja se täytyy pistää kiinni. Jos laitan sen kiinni, voidaanko tätä jatkoselvittää? Mitä? Voidaanko tätä jatkoselvittää? Mitä tässä on jatkoselvittämistä? Riivot on yksinkertaista, pistä se laite kiinni ja anna ihmistä olla rauhassa. Kuka teidän esimiehenne on? Mulla on aika monta esimiestä. Kenen kaikkien nimet sä haluat? No esimerkiksi tämä henkilö, johon te äsken otitte yhteyttä. Hannu Kontola, komissaari. Hannu Kontola, mikä hänen sähköpostiosoitteensa on? No se löytyy varmaan poliisi.fi-sivulta. Varmaan, vai löytyykö varmasti? No en ole kattonut, kun mä oon hänen yhteydessä ihan henkilökohtaisesti tai puhelimitse. Sä voit itse sitä etsiä tai mennä poliisilaitokselle ja ottaa hänen yhteyttä. Nyt täytyy laittaa se kiinni se laite. Okei, mä laitan sen. Mitä tapahtuu, jos otetaan kiinni? Pääsenkö mä sitten puhumaan tästä asiasta? Tai selvitelläänkö, perustellaanko minulle, miksi näin tehtiin? Mä oon perustellut tän nyt sulle niin yksinkertaisesti, kun sä on yksinkertainen ihminen pystyy vastaanottamaan. Sä häiritset toisten kotirauhaa, laita se kiinni, se riittää tässä vaiheessa. Niin, mitä? Selitäpä tämä prosessi, miten tämä menee. Tämä menee sitten tämä prosessi, että joko sä laitat sen ämyrin kiinni, tai sitten me tullaan sinne asuntoon, laitetaan se ämyrin kiinni ja sä lähdet meidän mukaan poliisivankilan putkoon. Mitä sen jälkeen tapahtuu? No sit sä oot siellä yön yli ja sit sä lähdet aamulla ja mahdollisesti sitten sut kuulustellaan kotirauhan rikkomista. Sä oot rikoksesta epäiltynä siinä vaiheessa. Nyt on vielä viimeinen mahdollisuus laittaa vaan se laite kiinni ja olla kotona rauhassa ilman, että tästä nostetaan mitään rikosyhtä. Onko muuta mahdollista saada lainopillista kantaa tähän? Mulla on lainopillista kantaa tähän kohtaan ihan riittävästi tässä. Muu kuin se rikosilmoitus. Käy hakemaan ne voimaleikkurit, leikataan tuolta. Okei, laitan sen kiinni. Ja siis tää. No laita se kiinni, niin kaveri käy kuuntelemaan, että se on vasta kiinni. Ja jos tämä meteli toistuu, niin sitten ei enää tässä vaiheessa keskustella. Sitten me tullaan ja viedään sut selvä. Okei. Kuunteleeko sä, että laittaako se oikeasti kiinni? Anteeksi, siis. Ei ole. Ja hän muuten, mä oon nähnyt, kun hän käyttää mun esim. Sä et laittanut sitä meteliä kiinni. Mä haetaan voimapiirit nyt. Hei, se on kiinni nyt, hei. Oikein. Ei, ota mä avaan, tuu kuuntele. Mä aikoisen ihmisen kanssa aikaa. Ei, vaan tuu kuuntele, se on kiinni.
Oikeasti. Mitä? Mä avaan tämän. Naapuri sanoo, että se kuuluu vieläkin. Anna mä avaan tämän vittu. Oikeesti. Anteeksi, sori, että kiroili. Tuu kuuntelen. Mä tuun kuuntelemaan. Mä haen tänne voimapiirit, että tullaan tänne kuuntelemaan. No, sitten jos sä rikot tämän turhaan. Miten tapahtuu, jos sä rikot sen turhaan, kun mä oon nyt sen En mä sulkenut? mitään turhaa rikko, kun sä et päästä meitä sinne asuntoon. Mä tee, päästän niin kuin sen sanon. nyt. Sä et noudata poliisia antamaan selkeitä käskyä, laittaa se laite kiinni. Se on nyt tällä hetkellä kiinni. Oota. Hetki, mä hain. Kuuntele. Shh. Se on kiinni. Parvekkeeni ovi on auki. Tää näyttää, että nyt se on kiinni. Ei. Se oli kiinni jo tuossa pari minuuttia sitten. Kun sinä kieltäydyt tulemasta katsomaan sen. Tarkastamaan sen. No nyt ei kuulu tänne alasanoja. Älkää laita sitä enää päälle. Seuraavan kerran ei enää tässä enää keskustella. Sitten me tullaan huoltoyhtiön avaimella ja voimakeinolla sisään viedä sut säilöön. Ymmärrätkö? Ymmärrätkö? Sinänsä kuulin mitä sanot. Joo. Nyt jos sä laitat sen uudestaan sen soimaan sinne parvekkeelle tän illan aikana, niin sitten ei enää keskustella. Sitten me tullaan sisälle ja sitten hoidetaan tämä asia. Niin kuin mä aikaisemmin kerroin. Nyt ilmeisesti on hiljaista. Onko hiljaista nyt? Joo, nyt on hiljaista. Ymmärrätkö? Oli jo silloin, kun hän sanoi, että ei ole. Joo, Sen on ymmärrätkö? muuta. Jos laitat sen uudestaan päälle, niin sitten tullaan väkisin asuntoon ja viedään sut säilöön. Onko selvä? Pidän sen vääryytenä, mutta kyllä kuulin mitä sanoit. Joo. No ymmärrätkö sen asian? Meinaatko soittaa vielä sitä tuolla parvekkeella sitä sun lähetystä? Vai ymmärrätkö olla nyt hiljaa loppuilla? Selvittelen ensin. Jos saan tähän Ei sun jotain... tarvitse selvitellä, vaan nyt riittää se, että pidät sä laitteen kiinni. Selvittelen, onko se rikos. Ja jos käy ilmi, että se ei ole rikos, niin sitten Se on jatkan. rikos, se on kotirahan rikkomista. Jos sä häiritset kohtuuttomasti naapureita metelöimällä, niin se on rikos. Kotirahan rikkomista. Vedetpä sinä rohkeita lainopillisia kantoja. Mä olin 23 vuotta tehnyt näitä hommia. Me jonkin verran laista tiedän. Sunkin kantaisi perehtyä siihen lakiin, ennen kuin sä rupeat kyseenalaistamaan kaikkia sen. Mutta nyt pidä se laite kiinni, niin se riittää tältä enää. Tehdäänkö näin? Kyllä, kuten sanoin. Mitä? Kyllä, kuten sanoin. Selvittelen asiaa. Voiko miehen sanaan luottaa? Ai siis sinä et laita sitä nyt päälle vai? Niin, että sä et tänä iltana enää soita sitä. Kyllä, näin aion toimia. No niin, hyvä. Hyvä juttu. Sanon sinulle. Kuka siellä? Anteeksi? Niin. Että sä oot todella fiksu ihminen ja me ollaan luettu paljon ja meitä kiinnostaa. Sä oot oikeesti todella hyvä ihminen. Ai niin. Sä auttaa, eikö niin? Haluatko kertoa nimesi? Minun nimeni on Arjan. Ja missä sä asut? Siinä vieressä vai? Joo, ja oikeesti sä oot todella fiksu ihminen ja meitä kiinnostaa todella paljon. Kiva kuulla.